No niin, ja seuraava puhujamme tulee Oulusta. Hän on meidän Suomen oma Joe Rogan, tutkiva journalisti Junes Lokka. Hän tulee kertomaan hänen omasta kansallismielisestä toiminnastaan kronologisessa järjestyksessä, hänen oma tarinansa, hänen oma reittinsä, mitä kautta hän on päätynyt tänne tänään. Tervetuloa Junes Lokka. Päivää kaikille. Mä en ole pitkään aikaa pitänyt minkäänlaista puhetta. Että ehkä edellinen oli helmikuussa. Me tultiin Latviasta, oltiin kuvattu Liettuassa ja Tallinnassa tämmöisiä konferensseja. Ja maanantaina me jouduttiin sitten tulemaan takaisin Suomeen. Ja sitten me kuultiin, että Yleisradio oli varastanut meidän materiaalia, jossa Toni Jalonen oli. Siinä oli pätkä Toni Jalosen puheesta. Ja itse asiassa mulla oli siinä valtuuston kokouksessa, niin mulla oli oikeastaan samat vaatteet kuin nyt. Niin siinä on hauska video. Ne teki rikosilmoituksen siitä mun puheesta ja ne kuulusteli mua 4 tuntia siitäkin. Ja se on yksi näistä asioista, joihin yleensä joutuu varautumaan, kun puhuu näistä kielletyistä asioista, vaikka nämä ei lain mukaan ole kiellettyjä, niin ihmiset tai tämä järjestelmä lyö kovasti vastaan. Tuossa kun Kiemunkin mainitsi, että työvoimatoimisto oli pitänyt puhuttelun, että hei, sä oot liian rasisti toimimaan täällä, niin tuli mieleen se, että Enoch Powellin siinä kuuluisassa puheessa, niin hän mainitsee, että yksi hänen äänestäjistä oli vanha nainen ja hän oli viimeinen valkoinen asukas sillä kadulla 60-luvulla Britanniassa. Ja kun tämä nainen ei pärjännyt taloudellisesti, niin hän meni sitten pyytää kunnalta apua, niin siellä kunnan toimistossa niin oli tullut syrjintälait voimaan ja hänelle sanottiin, että no sun pitää vuokrata. Hänellä oli tämmöinen majatalo ja hän ei halunnut vuokrata huoneita ulkomaalaisille, koska hänellä oli ollut huonoja kokemuksia heistä. Niin se nuori tyttö virkailijana sanoi, että no, nykypäivänä tämä rasismi ei pitää sopeutua. Ja siinä ei sitten oikeastaan tiedetä, että mitä tälle naiselle sitten kävi. Pitkään ne väitti, että se oli keksitty kirje, että Enoch Powell valehteli, mutta sitten tässä viime aikoina on selvinnyt, että se oli ihan oikea ihminen. Mä laitan tuon. Mä aloitan nyt tämän varsinaisen esitelmän. Tämä on tavallaan tämmöinen kronologinen listaus eri mielestäni aikakausia tässä. Niin aluksi oli 79 ja vuoteen 2008 asti, niin siinä ei oikeastaan tapahtunut mitään. Mä synnyin 79 ja vuoteen 2008 niin en mä oikeastaan. Mä olin ihan varmaan kuten suurin osa ihmisistä, että ei ymmärrä mitä politiikassa tapahtuu, ei ymmärrä, ehkä on sillain defaulttina ollut antirasisti todennäköisesti koulun ja median aivopesun takia, mutta sitten 2005 muutin Suomeen pysyvästi ja sitä ennen niin mä olin asunut Belgiassa ja Ranskassa pääasiallisesti, niin siellä tietysti kaikki tavallaan tiesi nämä ongelmat, että on tämmöisiä väestöryhmiä, jotka on erittäin väkivaltaisia, jotka aiheuttaa ongelmia ja että se maksaa paljon. Jo 70-luvulla syntyi Ranskassa tämmöinen niin sanottu äärioikeistolainen liike, joka halusi palauttaa silloin, oli 3 miljoonaa työtöntä, niin ne halusi palauttaa 3 miljoonaa pohjois-afrikkalaista pois. Mutta tämä sitten tavallaan tämmöinen pysyvä tila on syntynyt siellä ja sitä on vaikea korjata. Niin sitten 2005 muutin pysyvästi Suomeen ja 2007 mä muutin takaisin Keski-Eurooppaan. Mä sain työpaikan Hollannista ja mä olin siellä vuoden. Ja siinä vaiheessa, kun mä tulin sieltä takaisin, niin siinä kun olin nähnyt, että minkälainen Hollanti oli, niin
siinä vaiheessa mä tajusin, että Suomessa pitää tehdä jotain tälle, että meidän ei pidä lähteä sille tielle. Niin siitä sitten alkoi tämä seuraava kausi, eli 2008-2012, jolloin olin paljon muun muassa Hommafoorumilla ja siellä keskusteltiin tästä, että tämä yleinen ilmapiiri ja sitten tämä julkinen keskustelu, niin tämä näyttää täysin hullulta meidän silmissä, kun tuntuu siltä, että ainoastaan kaikista järjettömimmät mielipiteet tulee julki noissa keskusteluissa. Ja silloin myös Facebookissa olin aika aktiivinen ja siellä siihen aikaan ei saanut bännejä, että siellä pystyy sanomaan tavallaan mitä tahansa ja pystyy sanoa suoraan niin sanotuille suvakeille, että ei ne asiat mene noin, ja sitten se toi aika paljon näkyvyyttä mun käsityksen mukaan. Ja se oli sitä aikaa, kun keskusteluissa niin yritettiin aina tuoda faktoja, että kun ne sanoi meille, että kansainvälisten sopimusten mukaan näin, niin sitten me tehtiin niin, että käytiin ne kansainväliset sopimukset läpi ja katsottiin, että ei ne asiat mene kuten te väitätte. Ja se oli joka kerta tämmöistä väittelyä, mutta nyt kun jälkikäteen katsoo sitä, niin ei siitä oikeastaan ollut mitään hyötyä muuta kuin, että se kerrytti omaa tietoa tai tietämystasoa, että nyt yli ulkoa muistaa jotain tilastoja ja pystyy suoraan live-väittelyissä, jos joku sanoo jotain, niin pystyy sitten heti oikaisemaan ne väitteet. Se, että oikaiseeko ne vai ei, niin harvoin se kohde sitten hyväksyy sitä oikaisua, koska ihmiset haluaa muuttaa mieltään, tai ei kaikki, mutta aika iso osa tuolla. Niin sitten siinä 2010 muistaakseni niin mä liityin Muutos 2011 puolueeseen. Ja mä liityin myös perussuomalaisiin nuoriin. Tämä on aika vähän tiedetty fakta, kun täällä on paljon ihmisiä, jotka on saanut potkut, niin mä oon saanut varmaan ensimmäisenä kun potkut persunuorista, kun tuli sitten, ensin ne hyväksy, mutta sitten tuli myöhemmin kirje, jossa ne sanoi, että hei, toimit myös Muutospuolueessa, joten meidän pakko erottaa. Ja sen kirjan oli allekirjoittanut Simon Elo. Tämä oli 2010 tai 2011. Niin oli tarkoitus etsiä, että onko mulla vielä se kirja jossain, että mä olisin voinut tuoda sen tähän, se olisi ollut hauska, mutta mä yritän löytää sen ja mä voin näyttää se sitten jossain videolla. Ja siihen aikaan oli paljon blogeja, että silloin tavallaan blogialustat syntyi ja sitten ihmiset alkoi käyttää niitä, siinä alkoi tulee bännejä sitten joillekin. Ja siinä oli paljon tätä, että ja Uusi Suomi on yksityinen yritys, niin ne voi poistaa kaikki, mistä ne ei tykkää ja niin edelleen. Niin siinä jo alkoi tämä kirjoitusten poisto ja siinä piti sitten löytää omat alustat ja ei ne ole meitä siinä voittanut. Ehkä näkyvyys on heikentynyt, mutta nykyään siihen aikaan mä kirjoitin paljon blogeja, mutta ne oli lähinnä sitä, että se oli semmoista erittäin sarkastista kirjoitusta, että mä saatoin kopioida jonkun uutisartikkelin ja sitten kääntää sen täysin päälailleen. Tai sitten se, että jos Turun Sanomat kertoo jotain, niin ne kun tilasi sitten käräjäoikeudesta nimet ja koko sen tuomion, niin siinä huomasi, että hei, tästä puuttuu paljon tästä teidän versiosta, niin mäpä täydennän sitä. Ja mun mielestä ne oli ihan laadukkaita blogeja ja varmaan monet tykkäs kans niistä. Nykyään en niin hirveästi kirjoita, kun paljon hauskempaa on tehdä videoita. Se on, ja sekin, kun me tuossa sitten myöhemmin siirryttiin tekemään videoita muun muassa Tuukan kanssa, niin tuli aika moni ihminen, jotka ei ollut ollenkaan ymmärtänyt niitä mun blogeja ja ne oletti, että mä oon jotenkin sekaisin, mutta sitten ne sanoi, että no, nyt kun mä oon nähnyt sitä videolla, niin nyt mä ymmärrän paremmin kaikki nuo läpäät. Siinä oli sitten osallistuttiin kuntavaaleihin ja eurovaaleihin ja eduskuntavaaleihin. Muutoksen listalla oltiin Tuukan kanssa, ei hirveän hyvin menestytty, mutta mä muistan, kun siihen aikaan oltiin Tuukan kanssa, että jo suora demokratia ja sananvapaus ja kaikki nämä asiat.
Ja nyt 7 vuotta myöhemmin, niin me ollaan, että ei mitään suoraa demokratiaa, ei mitään sananvapautta, vaan ihan päinvastoin, että tehdään se, mitä ne tekee meille, niin tehdään se niille takaisin, koska ei nämä järjestelmät, me oltiin silloin ehkä vähän liian naiveja. Sitten siinä ennen eduskuntavaaleja 2015, niin meillä oli tämmöinen, joku pääkaupunkiseudulla asuva ihminen sanoi, että hän haluaisi järjestää keskustelutilaisuuden. Ja se oli 2015 maaliskuussa. Se oli Tieto lisää tuskaa. Siellä ehkä yksi tunnetuimmista puhujista oli Ingrid Carlqvist, joka oli ihan mielenkiintoinen. Yksi juttu sen puheissa oli hyvä, että oikeisto on tottunut tuomaan vain faktoja ja exceleitä ja tilastoja, kun taas vasemmisto käyttää nyyhkytarinoita, eli ne vetoaa tunteisiin, niin hän sanoi, että meidän pitää aloittaa myös tämä, ja se on tosi hyvä ajatus. Niin se Tieto lisää tuskaa, niin mehän ilmoitettiin ensin, me varattiin Helsingin yliopistosta tilat, tehtiin juliste, julkaistiin, ja meni ehkä viikko, niin Helsingin yliopisto sanoi, että joo, me perutaan tämä, koska teidän keskustelut ei ole meidän arvojen mukaisia. No sitten me otettiin toinen paikka, Astoria-sali, tehtiin uusi juliste, ilmoitettiin, meni ehkä 2 päivää, niin ne ilmoitti, että ei, teidän arvot, bla bla. Sitten me varattiin ravintolalaiva Väiskistä, tehtiin uusi juliste, ja sitten meni päivä ja ne peru sen. Sitten otettiin ravintola Kaisaniemi, tehtiin juliste ja julkaistiin, ja ne ei perunut, että se on aika hieno poikkeus. Nykyään on konkurssissa Dan Koivulaakso, ja nämä on tehnyt semmoisen kampanjan, joka on sitten, tai mä en tiedä, että liittyykö se niiden konkurssi siihen juttuun, mutta tosi vaikeaa saada tämmöinen, kun jos miettii, me oltiin Liettuassa, ja jos menee pelkästään Tallinnaan, niin siellä sä voit julkaista Facebook-tapahtumassa osoitteen, ja koska missään ei peruta mitään. Esimerkiksi Tallinnassa Hope Not Hate yritti soittaa hotellille, että teillä on natseja siellä. Niin se hotellin henkilökunta sanoi, okei, kiitos tiedosta, moi. Ei ne tehnyt mitään. Liettuassa niillä oli sama juttu, mutta sitten tänä vuonna niin se hotelli antoi alennusta sille järjestäjälle, kun muutenkin oli 5 € tilaisuuksia, niin se oli se, että sä voit siellä täysin avoimesti niin tehdä näitä juttuja, niin se on se, mikä se tavoite täälläkin pitäisi olla. Että tietysti jos tästä olisi ilmoitettu julkisuudessa, niin joko tämä olisi perunut tilaisuuden tai sitten tuolla ulkona olisi jotain häiriköitä, tai olisi varmaan tuossa oven takana, ja poliisista ei olisi mitään apua. Ja jos me hoidettaisiin se itse täällä, niin sitten siitä tulisi, että me ollaan väkivaltaisia. Niin tämä on yksi juttu, mikä pitäisi tässä maassa saada muutettua, ja kuten Tuukka sanoi, niin se iso enemmistö, niin se lähtee kyllä sitten siihen, että se voi kääntyä tosi nopeasti ja tavallaan aika helposti, kunhan me löydetään vain ne oikeat keinot toteuttaa tämä. Sitten 2015 ja 2016 niin se oli sitä aikaa, kun oli paljon rajat kiinni tapahtumia. Mulla oli varmaan kerran viikossa kävin jossain päin Suomea. Mulla oli semmoinen keikkakalenteri, rajat kiinni, Finnish Story. Ja ehkä se paras oli Torniossa, missä meillä oli 700 ihmistä. Sitten se vähän hiipui se mielenosoitushomma, koska mitä sitä joka viikko pitää samat puheet jossain. Ja mä jo silloin sanoin, että mielenosoituksista ei ole mitään hyötyä, koska muuta kuin, että voidaan pitää hauskaa ja voidaan saada hyviä videoita mahdollisesti, jos jollakin on erittäin hyvä puhe. Mutta muuten ei mielenosoituksilla muuteta oikeastaan mitään. Että se uutisointi niistä, niin se on pelkkää valetta. Ja jos me saadaan niitä videoita omille kanaville, niin meidän katsojat tietää jo näistä, niin se on ehkä jo vähän liikaakin jo käytetty tie. Sitten siinä oli myös näitä siihen aikaan SPR ja kunnat ja
Migri ja poliisi järjesti koko ajan tämmöisiä keskustelutilaisuuksia, jossa ne perusteli, että miksi nämä hätämajoitusyksiköt avataan. Ja sehän meni niin, että ne avasi ensin semmoisen hätämajoitusyksikön tulijoille ja sitten 2 viikkoa sen jälkeen tuli tämä tilaisuus ja ne tuli paljon todella vihaisia paikallisia kysymään, että mitä ihmettä, mistä tässä on kyse. Ja niissä tilaisuuksissa niin se oli semmoinen luento, jossa kirkon edustaja kertoo, että meidän pitää auttaa. Siinä on Migri, joka kertoo omat juttunsa ja poliisi, joka kertoo, että ei mitään järkevää. Ja aina kun ihmiset oli raivoissaan siellä, niin ei sitten ollut mitään vaikutusta. Ei ne välittänyt ollenkaan. SPR ja poliisi ja yksikään näistä ei välittänyt mitään. Ne alkoi sitten entistä enemmän valehtelemaan. Suomen poliisi alkoi väittää vaikka mitään, että joo, ei nämä aiheuta yhtään mitään ongelmia, vaikka me tiedettiin, että ne ei puhu totta. Ne itse päätti tuhota oma uskottavuutensa ja meillähän nyt tässä eilen oli Vaasassa se yksi puukotus, josta poliisi ei edes tiedottanut. Ne tiedotti vasta, kun ne huomasivat, että se puukotuksesta tehty video, niin se sai liikaa näkyvyyttä, niin ne sanoi, että tätä videota ei saa jakaa, koska se häiritsee tutkintaa. Sitten on myös tämä toinen esimerkki Kaivohuoneelta 5 viikkoa sitten. Se oli Helsingin poliisi valvomassa ravintola Kaivohuoneen tyhjentämistä ja siellä tapettiin suomalainen. Ja nyt on 5 viikkoa kulunut ja ne ei ole vieläkään saanut sitä. Niin mä rupesin sitten kyseenalaistamaan jo 2015 tämän Suomen poliisin toiminnan, että mulle sanotaan, että tämä on maailman paras poliisi, mutta en mä tiedä, mulle on aiheutunut ainoastaan haittaa niiden toiminnasta ja niistä ei ole koskaan ollut mitään apua. Että mua tönitty paikoissa, mun tabletti on rikottu pyörälukolla, ei ole koskaan auttanut mua missään. Niin en ole poliisivastainen, mulla aina sanotaan, että sä oot poliisivastainen. Antifa on se, joka saa kritisoida poliisia, mutta en mä näe, että mitään kehumista niissä on. Yksi näistä tilaisuuksista oli myös Kokkolan kirjasto. Se on ehkä yksi hauskimmista videoista, jota tehtiin. Siellä oli kaikki nämä Jutta Urpilaiset, Nasima Ratsmör ja muut tämmöiset, jotka kertoi meille, että siellä oli Länsi-Suomen SPR:n johtaja, joka sanoi, että joo, perustetaan leipomo ja sinne me saadaan näitä turvapaikanhakijoita. Nämä oli todella huvittavia tilaisuuksia. Me kans 2016 perustettiin Monokulttuuri FM, tai Tuukka ja Paavo Tajukangas aloitti sen ja sitten mä tulin siihen tokassa tai 3. jaksossa. Ja sitten myöhemmin Tiina huhtikuussa 2016 tuli siihen mukaan. Niin Monokulttuuri on ollut todella hauska tapaa tuoda tätä, mitä Kaila tuossa sanoo vastakulttuuriksi, niin tämä, että tuodaan tämmöistä täysin julkista keskustelua, joka on täysin epäkorrektia, niin se on todella tärkeää ihmisille, että kun ihmisillä on monesti Yle tai joku tämmöinen radiokanava päällä taustalla, niin sen sijaan niin me tarvitaan myös näitä omia keskusteluohjelmia ja Monokulttuuri FM on yksi niistä. Samaan aikaan Facebookista tuli käytännössä täysin käyttökelvoton, siellä kaikki väärät mielipiteet, niin niistä alkoi tulla 30 päivää bänniä. Ja itse asiassa ne poisti kokonaan mun tilin tuossa noin vuosi sitten, niin sekin on sitten. Ehkä se on hyvä, että ei ole Facebookissa, koska eipä sielläkään nyt oikeastaan, jos tarkoitus on välittää tietoa tai ajatuksia, niin en tiedä, onko ne niitä parhaita paikkoja, että mielenkiintoisin on tehdä videoita, koska ne oikeasti toimii paljon paremmin kuin jotkut kirjoitukset. Niin yksi esimerkki tästä poliisin toiminnasta niin oli tämä kuuluisa Juluslokka-juttu, että muuan tuntemattomaksi jäänyt henkilö oli kirjoittanut A4 verran tekstiä, jossa hän uhkasi Petteri Orpoa ampumisella. Ja
se oli allekirjoitettu nimellä Juluslokka, joten tämä maailman paras poliisi, niin ne tuli sitten mun kotiin ja vei mut putkaan. Mä vietin 22 tuntia putkassa, siellä oli suojelupoliisi, siellä oli KRP, siellä oli kaikki. Ja sitten ne vaan sanoivat, että okei, no, ei me sitten sua epäillä. Kaleva väitti, että mua epäiltiin, mutta poliisi sanoi, että ei ole mitään tekemistä tämän asian kanssa. Ja sitten mä kysyin, että no pystyttekö te selvittämään tämän tyypin, että mä halusin tehdä siitä identiteettivarkausilmoituksen. Mutta niin me ollaan maassa, jossa sisäministeri voi uhkaa ampumisella ja poliisi ei pysty selvittämään. Kuka siinä takana on, niin en mä tiedä kuinka hyviä ne sitten on. Sama juttu tuon Jämsänkosken keissin kanssa, että 3 viikkoa on mennyt ja ei edelleenkään ketään niistä tekijöistä ole tavoitettu. Niin tavallaan Suomessa, jos et sä antaudu tai julkisesti kerro jotain, että hei, mä oon se tyyppi, joka teki näin, niin ei ne löydä sua. Niin, tämä ei kovin hyvää kuvaa mun mielestä niistä anna, mutta ei mulla muuten niitä mitään vastaan ole. Että 2016 niin me huomattiin myös tämä Yleisradion faktantarkistaja Johanna Vehko, ja me sitten päätettiin mennä kuuntelemaan sen luentoa, mutta hän ei tullut paikalle. Ja seuraavana päivänä, kun mä istuin junassa Kemistä Ouluun, niin Tuukka laittaa mulle, että hei, Johanna Vehko sanoo, että sä oot natsipelle ja sä oot natsi ja sä oot rasisti ja kaikkea muuta. Niin siitä mä tein ilmoituksen ja tavallaan se on ainoa, joka on menestynyt, että nyt Johanna Vehko, niin hänet on tuomittu kunnianloukkauksesta. Kunnianloukkausta ei, niin ei niillä ole mitään merkitystä. Kunnianloukkaus, niin ne käyttää niitä meitä vastaan ihan vaan sen takia, että ne haluaa rahaa meiltä tai ne haluaa häiritä meitä, mutta ei, se pykälä pitäisi poistaa kokonaan. Mutta nyt kun Vehko on siitä tuomittu, niin esimerkiksi se on ollut, kun ihmiset sanoo mulle, että no miksi näin, niin se on puhuttanut varmaan vuoden tuolla valtamediassa tämä Vehko-keissi. Ja ne on ihan erittäin raivona siitä. Tietysti tuossa noin 3 viikon päästä se käsitellään hovioikeudessa. Jostain syystä Vehko sai valitusluvan ja voi olla, että se tuomio kaatuu. En ymmärrä semmoista, se oli 10 päiväsakkoa, se olisi voinut vaan maksaa sen, mutta ei hän valitsi käyttää lakimiestä, joka maksoi 22 000 € ja hän jatkaa vielä hovioikeudessa. Niin, no sillä on saattanut olla jonkinlaista vaikutusta joidenkin mielissä, että ne huomaa, että okei, no nämä toimittajat niin ne ei ole täysin koskemattomia. Siinä myös Iltalehden Tommi Parkkonen on sanonut mua ihmiskunnan loppusijoitussaastaksi. Niin hänestä mä tein vuosi sitten ilmoituksen, mutta ei ainakaan vielä kuulunut siitä. Mutta kyllä nämä ihmiset kannattaa vetää oikeuteen, jos mahdollista. Ja nehän sanoo, oikeusministeriökin sanoo, että vihapuheesta pitää ilmoittaa, niin mä ilmoitan niistä. 2017-2020 niin oli kuntavaalit ja niissä voitettiin Tiinan kanssa. Me lähdettiin omalta listalta. Se oli pari kuukautta ennen sitä puheenjohtajan vaihdosta, että se oli vielä Soinin aikaa. Ja meitä ei hyväksytty Persueen listalle, niin me sitten sanottiin, että okei, me laitetaan oma lista. Ja me menestyttiin paremmin, että esimerkiksi mä sain, Sebastian Tynkkynen on kaikkien, se on aina televisiossa ja se on joka paikassa, niin mä sain enemmän ääniä kuin Sebastian Tynkkynen Oulussa. Tiina sai melkein saman verran kuin Tynkkynen, niin se oli todella menestyksekäs juttu. Sitä ei tapahtunut vuosikymmeniin, että puolueiden ulkopuolelta pääsisi valtuustoon. Tietysti vähän sama juttu kuin Kiemunkin, niin ei siellä oikein yksin voi tehdä mitään. Että meillä on 5 persua plus me, eli 6 suht normaalia ihmistä, ja ne kaikki muut on täysin seinähulluja. Niiden jutuista ei ymmärrä edes, mitä ne haluaa, ja ei se ole mitään demokratiaa, että siellä on 67 valtuutettua, joista varmaan 2/3 edes tiedä, mitä ne tekee siellä, että ne vaan painaa sitä nappia, mitä niiden puolue sanoo.
eikä ne koskaan kuuntele mitään puheita, ei ne koskaan. Niin tämä on, kun Tuukka tuossa listasi, että me tarvitaan omia poliiseja, me tarvitaan omia lakimiehiä, niin tietysti, mutta me tarvitaan myös omia poliitikkoja. Ja oikeastaan tavallaan tämä on se syy, miksi mä edes lähdin näihin vaaleihin ehdokkaaksi. Oli se, että mä huomasin, että ei kukaan sano mitään järkevää tässä maassa, niin mä halusin sitten itse kokeilla sitä. Ja tavallaan tässä nyt, kun on kulunut paljon aikaa, niin tässä on sitten aika hyvin kehittynyt, jos vertaa niihin 8 vuoden takaisin aikoihin, niin siinä on huimaa kehitystä tullut mielestäni ja myös muiden mielestä. Niin me tarvitaan omia poliitikkoja. Miten tämä onnistuu, niin se on vaikeaa, kun meillä on tämä järjestelmä, joka suosii just tämmöisiä isoja listoja. Niin miten siinä voidaan voittaa, niin siihen pitää keksiä jotain keinoja, jolla me voidaan tavoittaa esimerkiksi ne, kuntavaaleissa ehkä puolet jättää äänestämättä, niin jos me niistä saataisiin jotain, kunhan se pakko olla niin, että ei ne kaikki, ne niin sanotut nukkuvat, niin eihän ne voi hyväksyä kaikkea. Että jos löytyisi muutama semmoinen pointti, jonka taakse tai jota ne voisi alkaa kannattaa, niin sitten me voitaisiin kuntatasolla voittaa. Eduskuntavaaleissa on sitten tietysti vaikeampi voittaa mitään, mutta aina tai tätä vartenhan näitä tilaisuuksia pidetään ja näitä liikkeitä yritetään synnyttää ja niin edelleen. Niin tässä, jos siinä taisi olla niin tuossa miten jatkossa, niin tavallaan jos tässä olisi voinut olla sellainen kysymys tai lyhyt keskustelutuokio, jos meillä on aika, vai mä en tiedä kuinka tiukka aikataulu meillä on, onko meillä 5 minuuttia, tai jos joku haluaa kysyä jotain, tai onko jollain ehdotuksia, että miten tästä jatketaan, että pitääkö meidän alkaa ottaa Antifan keinoja käyttöön, että meillä ei olisi mitään näkyvää järjestöä, koska se on erittäin tehokas semmoinen keino, että olette varmaan huomannut, niin Antifa aina sanoo, että meillä on järjestö ja nämä ihmiset, jotka on täällä naamioituneena, kaikilla on samat puvut ja kaikilla on se sama lippu, niin ne ei kuitenkaan ole järjestön jäseniä ja heillä ei ole mitään tekemistä Antifan kanssa. Se on vähän niin kuin islam ja Korani, että ne ei koskaan liity toisiinsa. Niin tämä Antifan, en mä tarkoita, että pitäisi olla väkivaltainen, mutta se, että sen sijaan, että on aina joku, kun esimerkiksi Suomen Sisu, niin mä olen ilmeisesti liittynyt siihen joskus kauan sitten, en ole siellä tehnyt mitään, mutta silti, jos Yle kirjoittaa jotain tai jos joku muu kirjoittaa jotain, niin se on aina, että Junes Lokka on Suomen Sisun aktiivi. Niin mitä hyötyä siitä leimasta sitten mulle on? Oikeastaan ei mitään. Tai sitten niin muutospuolueeseen mä en enää kuulu, Persunuorista Simon Elo erotti, mutta niin tämä on se ajatus, että mitä meidän ehkä kannattaisi miettiä, että miten me voidaan toimia sillä tavalla, että ei ole mitään järjestöä. Että onnistuuko semmoinen, että tavallaan niin kuin Antifa tekee. Mutta ei mulla ole tähän muuta, niin kiitos kuuntelitte.